mut sit kun ne soitti, niin kyllä mä sit niinku, kun mä kuulin ne biisit, mä olin silleen, hei, mä tiedän tän. Tänne tulee. Oli hyvä tehty, siellä oli hauskasti. Mä en tullut niinku ajois, sen takia kun... Vappo me ei enkor. Mut siis siinä olikin tehty silleen, että VIP ja Priority oli kaikki niinku eturivissä, oli kokonaan niinku varattu. Ja siellä oli tosi niinku... löysää, eli siellä ei ole paljon ihmisiä. Täällä on Vappo B. Vappo B. Täällä on kolme. No päälle se tuli plantti. Kuuluu plantti ääni. Täällä oli kolme. Noniin. Miten siellä on kolme, kun täällä on kolme elosystä? No en mä tiedä. Siellä oli... No, yksi plantti ainakin tänne. Joo, se oli Viper. Hyvä polissa. No en mä tiedä, polissa oli aika sokea. No nyt ne tietää. No ei saa mitään päin vittu. Mä sain siitä. Mä sain tänään mahtavia uutta. Oi, polissa. Ei, ei, se olisi vaatinut Ace. Nyt ne teki team Ace. Niin, mä sain tänään mahtavia uutisia. Ja kun me oltiin Tallinnassa kattoo Mannan kaa pari viikkoa sitten Rammsteiniin. Niin sit me pelättiin jo, että nyt se oli niitten tyyli joku viimeinen kiertue. Hyvä, mutta se oli. Mutta tuleekin ensi vuonna Suomeen. Voi harmin paikka. Mahtavaa. Voi harmin paikka. Me aiotaan ostaa sinne jotkut... Tai tuskaa vai? En mä tiedä, ei ne ole vielä annonssannut sitä. Että mä oon kyllä niillä joku oma. Mä luulen, että niillä on varmaan omaa. Careful now! Tänne tulee... Sanoiko se kuin A? Joo. B oli ainakin, se on vaan se juttu. Oli kaksi, oli A. Uhuhui! Se oli ehkä millisekunnin. Voin katsoa midi, menkää ottaa joku... One enemy remaining. Voitko nyt ottaa tämän pommin? Voi vittu. Ei, molemmat ettei sitä ihan kuollu. Miksi? Saatana. Ok. Hyvä kai, teen kaikki työt hyvät. I belong here. We all belong here. Lähden vittuu täältä. Eiii! Kukkaa! Mistä mulla on se? Haluatko sä aseen vai? Joo. Tuu tänne. Joo, tuu tänne. Tuu tänne. Tuu vastaan. No tässä. Anna mua se varsa. Kiitos. Kato. Kato. Putta pyssykkää. Reina. No mitä vittu? Mä laitin sen mun puukon. Sain. Onks se sittenkin A? Voi ruukeli. Joo. Älä kuole, Vappu. Koska muuten mua ammutaan sivusta. Jetti 101. Ei, se ei kuollu. Last player standing. 80. Ei, se heitti mua. Varmaan mä osin siihen 85. Huono flikki. No. Taitaa olla Mars Alone peli. No mitä? It's okay. Polisha, voisiko nyt liikkua?
someone's A. Nice, Polissa. Aalla liikkuu drone. Varmaan A. No voi vittu! Miksi et sä kattonut longia, Reina, niinku sun kuul... Ei tää on, tää on B! Ei oo A. Ei oo B, ei oo ketään. Okei, okay, niin mä se onkin. Miks tää, miks mä en kuul tuu Phoenixil tota... tikitsään? Minne toi Phoenix menee? Se on joku... Aa, molemmat, molemmat siin, molemmat siin pommil. Siis tää Reina ei oikeesti tullut tuolta. Se on ite B:llä. Plantti on päällä. Ja sit se on silleen, I heard nothing. Selkeästi. Voiko sä ruusu tulla kattoo tuon longin? Sulla on vaan toi asia. Kuhan varmasti ettei kukaan tuu mua selkään, kun mä kattelen täältä tänne nestistä. If you want to play, let's play. Etteikö kuulu mitään? Aa? Hyvä ruusu, just tota mä. 101 seimeri. Se on longis, vai mikä toi on hall? Mikä toi nyt on? Hall. Hyvä ruusu. One enemy remaining. Spike down, mid. Hyvä. Meillä meni aika hyvin, kun miettii, että aika hyökkäyspainotteinen mappi. Me ei tullut kertaakaan nyt midistä, mä oon katsoin tätä nestiä ja vitu turhaa. Mä oon tullut tuolta elbowista välillä ja sit nyt se Reine enää uskaa tulla, kun mä voitin sen. Mä oon vissiin tappanut vaan Reinan. Joo, Reina on kovin hyvä. Älä nyt! Täält kuuluu jotain ääntä. Nowhere to run! Joo, mut se on vaan ulttaa. Sova longis, hallis. Ei! Oh my god, that was funny. Sillä oli spike, vittu, mitä idiootti? Miks se hyppäs tuolta? Oh my god, that was funny. One enemy remaining. Tää stäkö? Varmaan se oikeesti säästää Unraiderissa. Aina kannattaa pussaa, että saa harjoitusta. No kyllä mä kiitos, kun säästän. No, joo. 10 seconds left. Mä säästän, mulla on oppi. Mä säästän, jos mä en vaan halua kuolla.
on säästi. Se Valle on kyllä alla. Tässä on ruusulla ase. Myy se sun. Myy, ei sun tarvi vaihtaa siihen aseeseen. En mä vaihtanu. Mä näen, kun se vaihtaa se aseeseen. Olis menee kattoo ne. Mä tuun kattoo sun kanssa tätä B-tä. Tervetuloa. Joo, koska toi vei mun nestipaikan. Ja nyt se menee takas longille. Get out of my way. Minis. Joku spikein tänne jonnekin. We need to kill. Viperi on täällä. One enemy remains. Joo, enää. Oliko se spike siinä? Oliko, Ruusu? Haloo, mitä hemmettiä, voitko vastata? Mä kuulin, kun ne tiputti sen siihen. Mut mä en siis nähnyt sitä itse. Joo, se on tossa, se on tossa. Missä se oli? Onko siinä joku ase? Otetaan vaan paskaa. Onko se lase? Mulla on vanttona. Mulla on 140 shieldia, mut mä kuolen jos joku ampuu fantomil päähän. Ostankaan uuden shieldin. En mä jaksa. Toi kattoo longii, toi kattoo double doorseja. Okei, okay, jännä se tappi. Toko. Okay. Ja mua ammuttiin päähän, mut se oli vandali onneksi. Ei tullu niin paha mieli. Tampo sitäkin päähän. Vappo sun vasemmalta tulee joku. Ei täältä, mut joo. Ehkä se menee tänne. Sitä vittuu toi tuli. Last player standing. Spike planted. A. No, alle planttasi. Three down. Aika hyvä. Et sä nyt pitää... Smoke itse. Miks toi ostaa koko ajan tuon arresin? Sitten pitää jotain ihan outoja paikkoja. Kuten Double Doorsen. You want to play, let's play. Embarrassing. Et voi tehdä noin. Come on, let's go! Mä näyttää sun vallin takaa mitään. Joo, siellä on yksi. Joo, mä en näe ton. Spike down. Spike down, mid. Apua! Mä olinkin tossa paskas. Mä olinkin tossa vitun. Tossa vitun zipis. Joo, mä oon
Lentää drooni. No niin, vittu lentää. Ei liettänyt tän asti! Ei, 30 seconds left. Se näkee sut. The MVP is mine. Let's do this. Let's do this. Mä voitin 4 putkea. Aika hyvä, aika hyvä. Osta mulle pyssy. Selamat, thanks. Kiitos. Niillä on oppirahat 2:lla. Haluaisin tehdä jotain hassun hauskaa. Oliks mulla äsken oppii? Taisi olla. Ei? Ah, oli joo. Mulla oli oppi. Tänne ne tulee. Hassun hauskaa ja mä... Nyt vai ylipäätänsä? Joo, tässä pelissä. Mä tapoin 2. Se oli hassu hauskeema. Niit tulee lisää. Vittu! Haista pjäppär paska. Eiku mikään vitu reina paska. One enemy remaining. Spike down B. Oliks sulla asia? Oliks sulla asia? Mulla on, oli. Saiks mä sen? Vittu, siinä meni se Ares oli siinä jossain. Kyllä sä sait. Joo, kyllä mä sain. Ota tässä. Ota tästä. Anna. Ota tän vandali. Go, go, go! Siis mä en tiedä minkä takia, mut tää mun talo tekee aina silleen. Nyt mennään toisen puolelle. Valorant. Tää mun palo. Mitä? Niin, eikö siis aina kun mä ostan, tai avaan ylipäätään ton B-jät, ton siis on... Ottaa nyt tyttöjä. Midis kuoli joku. Jaa. B on tyhjä. Mä en saanut sitä. Niin, mitä? Niin, niin sitten, siis mä en pysty liikkuun eteenpäin. Spike down A. Varmaan kesken slide. Ei, ei, ku siis... Niinku... Se ei ees yrittänyt olla. Teleporttaa se on nyt. 30 seconds left. Joo, se... Se tappoi mun aseen. Tälleen. Mä vaan tän. Sit mä suljen sen. No, mä pystyn. Mitä vittua? Ostaiskohan toi mulle toi... Mä itseasiassa... Mä katsotaan ostaaks se, mulla on nyt Marcel. Katsotaan ostaaks toi... Phoenix. Ei mä näytä siltä. No hyvä, että se säästää. Meillä oli komp-pelis yksi, joka ei... Se ei ostanut ikinä samaa tahtia. Se ei pyytänyt mitään, vaikka sinne sanottiin, että voit nyt pitkä pyytää asetta. Ihanaa. Joo, sitten tuli vähän silleen, no mut hei, äläpä. Aha, chamber on tuo. Someone's mid! Get out of my way! Suppressing! Enemy suppressed! Throwing charge! One enemy remaining. No missä se oli, se chamberi? Jossain piilos. Last player standing. Oof. You want to play? Let's play. Olisiko tää poliissakin vähän niinku ulttaa?
Ok. No, se kuolee nytte. Feeling safe. 30 seconds left. Ei vittu tää. They will cover. Nyt se on tos. Ok. Switching sides. Oho, mä heitin mun pyssyn menee. En heittänytkään, se olikin jo. Mä en tiedä, pystyks klassikki heittää? Pystyy, kato. Mut se vaan tulee takaisin sitten. Sulla ei mitään asetta vai? Niin se vaan... Joo. Spawnaa. Mitä jos se heittää kesken roundin pois? No et se sit heittäis auta. Ai kyllä ne tuonne. Mikä on vaan vähän kurkkailee ja vähän kiusaa. Lineups. Ei ne Bell tapettu. Se on vaan Bell. Spike down. Defender spawn. Oh. Viper kuollut. Voi saatana. Missä se Spike on? Onko se tuo ylhäällä? No joo. Voi vittu. Onko se sellainen sheriffi? Onko toi sheriffi? No ei. One enemy remaining. Spike retrieved. Bye! Have a good day! 30 seconds left. Ampuu sieltä takaraivaa. Ei ammu. Mä oon niin vitu ninja boy! Pitää plänttää se nyt tähän. Olitko siellä? En mä nähä missä tää. Okei. Se ei kuitenkaan katso tänne. Ei voi tulla tosta. Toi on kiire. Go back to fighting bots. Hyvä tien. They're starting to panic. I can feel their pulse quickening from here. Hei, miksi toi jätti taas ton Spikein? Se lähtee taas sen käynnäkin. Mä en tiedä mitä se tekee, se ei osta mitään muuta kuin Heavy Shield ja Aresi. Se on kaikki mitä se tekee. Sillä on kyllä kans aika vähän helttiä, koska kuoli lyhyestä. Se kuoli 30. Mä olin 48. Yksi kuollu. Miten tää Riikön paska toimii edelleen, vaikka se on kuollut, vaikka kusetusta? No nyt se pudotti se. Kaks midis. En osunut kumpaakaan. Oi siellä Marsali, mun Marsali nyt. One enemy remaining. Midis. Meni elbow varmaan. Elbowis. Ei lähden olekaan. Minä vittu sen. Minne tää oikein lähtee pyörittää vitu Phoenixi?
Vittu mikä flänkki. Tässä se olisi tehty vittu keittää kahvita, vittu tehdä juustoa. Last play. Oh! No ei me voi nyt tää kuitenkin. Oliko sulla klassikki, Ruusu? Toi oli meidän toka roundi, Ruusu. Olisiko kannattanut ostaa esimerkiksi ase? Niin sulla varmasti riitti siellä spektreen. Ja full sieltä. Puhukkaa pyllykkään. Sulla on aika tällainen... Älä, voiko sä olla kattomatta mun metallipyllyä? Mä oon vähän loukkaannut tästä. Ai vittu! Sä sit tossa päätti oikein päähän. Mitä sä teet? Sä teit joku 680 asteen käännöstä tossa. Niinku, vaihda repositori jonnekin. Tarvittiin katsoa kaikki. Joo, mä huomasin. Niillä on edelleen se oppi. On Varallista. Koska antakaa mä kurkkasin. Kurkka... Mitäköhän se pitää? Pitäisköhän se B-tä vai hallia? Midiä? A-ta? Tässä on ihan liian monta oppipaikkaa sen puolustukseen. Me ei ainakaan pitänyt hallia. No sitä en tiedä. Spike down. Defender spawn. Last player standing. Minä kuolin kans. Ajatteliks se hakee tän? Chamber. Tai Viperi. I want their life, not yours. Varmaan mun kaikki tapot on varmaan Marsalil. Niinku, olisiko toi ostaa joku paremman aseen? Mä olis äsken ostanut paremman aseen. Niin mä en olis jäänyt epäröimään, mä otaks mä sen vai eks mua tässä se tappo mut. Otetaan. Siellä on, chamber on hallis. Voisko toi ampuu sen? Ai vittu, se osu mun. I need a reset. Sovaki on täällä. Tää ampuu mua. Chamberkin on täällä sitten. Ne on molemmat pitkään. Varo vappu. Se katto sinne valmiiksi. No kun mä, se darts tuli, niin mä olin siinä. Joo, mutta tästä nyt täytyy äkkiä liikkua, koska muuten darts on suunut. Oh.
Aha, nytkö te kertoo sai tarpeeksi? Ilmeisesti. Haluatko sä vappuaseen? Mä voin nostaa Marcelin. Mitä mä haluaisin? Olis on Spike. No okei, okay. No se ei ole se mitä mä kysyin. Yeah. Haluatko aseen vai et? Ei mä... I have a sherry. Okay. Nyt mä menin nukkumaan. Sleep mode activated. Nesti tyhjä. Okei. Okay. Reina oli varmaan ase. Onks nesti spike sittenkin tyhjä? Nowhere to run! Mitä siihen spike pitää aina kuskata jonkun saatana vittu keskellä jotain vittu mappii jonnekin saatana. Target 86! Aato siinä vielä. Jätti on siellä. Midis. Mä tiedän. Se on viimeinen. Se on okei, no tää on vielä hyvä kans. I'm smoking. Ah, se tulee mainista. Sain. What's up? Bileet, pitäkää bileet. Can't say the same for you fragile humans. Need a drop. Oh, pyssy ilmestyi. Thank you. Haluatko sä pyssyn? Ei, mä otan Marsali. Ei, mulla on ollutkaan rahaa. Joo, ei niin, mä näen sun euroa. Pallon palissa on. Mä haluaisin harjoitella mun lainappeja, mutta nyt kun meidän Spike on aina jossain muualla kuin siellä. Sä olit silti tehdä sen baitin lainappi. You want to play? Let's play. Chamberin estis, chamberin estis. Okei, ruusu vaan menee siitä silti. Spike down, mid. Oh, varokaa, varokaa, tulee luukusta. Vittu, mä en ihan ehtinyt. Oliko meidän pakko tulla tästä midistä, kun mä sä sanoin heti alkuun, että vittu se yksi oli siellä nestissä. Ei varmaan se osu suhun! Ei se ollutkaan. Se on vaan tässä ihan. Mitä helvetti? Miten se tuli mun taakse? Vai ampuuko se vaan silleen vitun niinku seinän läpi? Blindin. No aha. Miks vitus se ton viime? En tiedä. Voi. Skulashaa. Niillä on oppiraa, mä en suosittele midian, ellei sä sulje sitä jotenkuten. Yeah, mun mielestä aika vaikee sulkea, koska muuten sä oot sulkea sen, me mennään alle. Ihan tästä lainasta, mutta mä en muista enää. Mä en saanut toimia. There. Spike down B. Oish, so fucking frustrating. Oish. Last player standing. Oihan vittu. Kyllä nyt teleporttaa takaisin.
Come on! Let's try. Vittu, miten tässä käy? It's okay, babes. Okei, mulla on spike, mennään alle. Okay. Go, go, go! Alle, okei. Okay. Vittu jakso. No mitä järkeä on vaan mennä midiin? Ei vittu no mitään. Ei mitään, varsinkaan se spikeinkaan. I'm so fucking tired of it. No tolo oppii, no toi varmaan kuolee tohon, tohon halliin, mikä ottaa se opi. Let's go! Ei, mä menen tänne. Aha, se osuikin mua pää. Mä asuin sen kertaa kanssa. Siellä oli... Spike down A. Alla. Ne on ollut vittu toinen PL-midissä. Takaa aina. Joo, meillä oli Sage, joka aina arvasi, mihin me mentiin vittu pörkiin. Mä aina heitän läppää, että joo, että mä oon stream sniper. Enemy spotted, ei. Plättää, plättää, plättää. Tulee alta, niin on niitä spawnis. Mutta tää Reinahän ei kato minimappia. Lääkö se ulttaa? Hyökkäys on paras puolustus. One enemy remaining. Oho. Hyökkäys on paras puolustus. Jette on kanssa hyvä ruusu. Ota se, oliks hyvä? Ei oo. Se chamber on siinä. Mä en mä tiedä, ehkä se on siellä Reinalla. Sä oot liian vappu liian hidas, vaan se Phoenix vaan ottaa sen. Mä en jaksa tapella jostain fucking spikeista, mua ärsyttää. Mä menen tekee jotain omaa juttuja. Joo, mä oon tehnyt aika koko tän peli kaikkea omaa Marsailla. Jaksa. Mä ärsytän sitä Phoenixia. Toi puskee munkaan tänne B-hän jotenkin hauskasti. No, annetaan niitä täällä ja sitten. Ja sit me vaan yritetään vähän riiteikkaa tää. Oho, vittu mä steikin. Ups! Mitä varmaan se tappoo mut tolla? Nestissä joku chamberi. Se oli nestis. Ei varmaan enää. Tää pingaa hier ja sit se vittu alkaa lataa aresta. Aresia, en mä vittu tiedä. Se on saitil. Ei vielä nopeutunut se juttu. Se silti menee siihen. Se toimii. Match point. Mä lupasin, että mä pidän mä lainapit, jos tota... Mä pääsin koltiin. Okay. Joo. Oi hitta. Miten menee sitten laittaa? Jos sä otat vappu tää orbiin, niin jotenkin se nappaat vielä yhden tapon tuon Vandalilla, niin saat sen ulti. Ihan sama mihin toi plant tässä, voit ulttaa sen silti. Paitsi se kyllä menee tonne halliin. You want to play? Let's play. Oho. Menit vähän ruusu vähän rohkeasti. Anyways, tänne pitäis plänttää tähän. Joo, ei oo mulle paikki. No se plänttää tänne tietenkin. Nowhere to run! Okei, plänttää sinne Viperi ulti.
player standing. Mitä? Mä oikeesti asuin... mä asuin sieltä yks. Mun mielestä mä asuin sitten päähän, mutta ok. Se asuu mua päähän. Tää näyttää aina siltä, että mua ammutaan takaa päin, kun mua ammutaan päähän. Tää on tosi outoa. Joo, se on tosi outoa. Se on ihan todella... sika hämäävää. Mä haluaisin tehdä mun rätsiä. Mä haluaisin ihan näyttää sille, kuka rätsi on. Haluatko sä tän Spikein? Ei. Mä saan uutta sit joo. Mä sait sen tapo. Sitten meillä on tää joka roundi, meillä on Force, kun toi ostaa kuitenkin se Aresin. Tai siis joka, se on sille full buy joka vuoro. Neste näyttää olla tyhjä, mutta se varmaan silti on siellä, se on koko ajan siellä. Aha. Double doors tyhjä. Ruusu, miten sä teet? Ammuks sä niitä ollenkaan? Joo, mä asun jäsenkin 84. Mä näytin siltä, että se vaan seisoi siinä. Sudden death. Pystykään kukaan flasään, mutta mä varmaan sitten flasään itseni. I have no flash. I'm sorry. Meillä oli yksi peli, missä meillä oli neljä. Meillä oli flash. Mä menen pitää nestiä. Oh. Josta menette sinne B:lle. Vähän epäreilu. Epäreilu niinku vastustajille. No, me mennään B:lle. Joo joo, mä pidän nestiä. Toivottavasti kukaan ei flänkkää mun. Mä lähden varmaan liikkuu tästä jossain vaiheessa. Spike down mid. Missä on hirvenkivä, eikä yllätä yhtään. Last player standing. Ok. No niin Vappu, time to ace. Jetti takaa, se tulee nyt se elbowi. Defenders win. Sano GG losers. Ok. Ok, saatana. Tää oli horrible. Oh, täydet roundit, 2900. Olis pitänyt vielä voittaa vielä yksi round, olis saanut VMX vaan. Saanut 100 enemmän. Ei, ku 200 enemmän. Ei mutta voitu pelaa enää yhtään roundia enemmän. Joo, mutta voit voittaa. Kato round oneissa 200 expa per. No se. Nyt se lähti. Joo, se menee pelaamaan komp. Okay. Hei, hei. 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 Hei.